Joo, mä menin ja aika varmaan, varmaan tota, jos olisi silleen niinku, että voisi vähän niinku mittatilauksena tehdä tai teetettää harniskan, niin kai siihen vähän pieniä eroja, mutta enemmän ne olisi varmaan kyllä joo semmosia niinku silleen mittasuhdejuttuja. Kun mitä sä et halua tehdä on se, että sulla on niin sanottu no, shell trappi. Nykyään tunnetaan sillä, että siinä on semmoinen lokonen vaikka tuossa sydämen kohdalla siinä naisten panssarissa, että tähän kun iskee, niin se iskuenergia ei, se ei pääse mihinkään kimpoamaan. Joo, jep. Just sydämen kohdalle se kannattaa juurikin pistää. Joo. Se on sillä paras paikka sille ehdottomasti. Joo. Joo. Joo, ja ei ehkä siinä on ei tota... turvallinen. Mä mietin, jos on semmoinen suurempi rintavarustus, niin sit varmaan tota... pitää sinne alle jotenkin niinku... En mä tiedä, pitää sitoa rintansa ja, tai muuta. Se pitää laittaa jotenkin sillain nätisti. Sitominen ei toimi. Olen testannut kossia varten, voin sanoa, että ei todellakaan toimi. Okei. Okay. Siinä pitäisi olla joku semmonen, mikä vähän niinku pehmentää sitä iskua. Koska, no... siinä ei ole kuitenkaan pehmeet, kun hyppii sinne lämpöiselle alueelle. Yes. Mä näytän sulle tän teleportaatiopaikan. Aina vaan käydy siellä tulivuorella, että onko mua mahdollista forssilla siinä. Ei, en mäkään oo käynyt tulivuorella, vaan me sinne Frost Templen luokse niinku teletetään itsemme. Siellähän onkin siellä. Oletko käynyt siellä, Atso? Muistaakseni me käytiin silloin viimeksi. Mm-hmm. Noniin, no sitten. Hei, Sini, tossa. Hmm? Okei, okay, oottakas, mä tuun kattoon sitä. Tämä. Se seison sen luona. Se on niinku semmonen, että voi juoda jos tarvii. Eli... Joo, mä pruun. Tääkö niinku tasoittaa? Joo. Teleport. Joo, eli tästä näin, tästä mennään ja me Sinin kanssa tiedusteltiin. Okei, ilmeisesti Antsu teleporttas jo sinne paikalle. Luulin, et sinne sai, sori. Ärrää pois. Tai yritän ainakin kovasti lähteä. Niin. Mietin vaan kattoo, että onks mulla se dance. Mikä tanssi toi oli? No niin, olen paikalla. Belly dance. Me ollaan kaikki nyt paikalla. Täällä, okei. Niin on. Niin, mulla nyt taitaa olla mukana. Muutama. Mulla ei ole belly dancea, mutta mä voin tanssia. Ota tohtori, hei tästä muuten yksi juoma. Nyt kannattaa paissit syödä. Elikkä tästä me lähdetään tonne... Tohtori tossa. Koilliseen päin. Mä näen jonkun lentävä. Lennäks sä? Oh, se lentää. Mitä helvetti? Kattokas. Toi lähti. Kattokas. Okaa, sieltä se tulee muuten. Se on lepakkomies. Minkä kyydissä sä oot? Kun ei toi kiipeäminen oikein onnistu, niin mennään sit tällainen. Batman! Joo. Sitten tohtori. Seisoo, jos peli haluais. Tohtori. Change, että... Ja arva kuka juoksi... Sanoit sen just, kun mä juoksin eteenpäin pakoon. Joo, se oli ihan oikein. Ihan hyvä, koska tässä... Myötyy mammut tappaa kyllä. Ei tarvii. Olisiko mä vähän paikkaa? Eikä sitä paljon vastusta ole. Okei. Mä pidän mun kättäni näin. Okei, lähdetäänkö me heimättään ja... Mä sanoin, että mulla on verihotti. Tuolla on tyyppi, joka ampuu meitä jousella. Joo, hei tota, Antsu, ota välillä jäätä. Mulla ei ole jäätä. Mä tiputan sulle jäätä. Kuka nyt jättää mulle jäätä? Katos! Mä pisti zombia. Jättiks Rami mulle jäätä vai kuka jätti? Mä tiputin zombia. Nyt tohon noin jäätä sulle. Kiitos. Niitä on kiva imeskellä. Missä mun kolmas zombi on? Tää on nimetty. Vähän jänskettä. No, mut ei varmaan aleta täältä rahaan. Vai? Upsis! Joo, pitkään aikaan tullut tätä pelata. Mä oon pelannut, mut mä en... Mä varmaan menin nyt sekäsin, kun mä oon mättänyt jotain pikkutyyppejä vaan. Jo siinä tuli pari... Näitä pitää varmaan väistellä. Siinä kuoli taas. Joo. No sä menit... Asento on hyvin mielenkiintoinen taas.
Joo, kyllä. Pitääkö meidän juosta laavan yli? Toi on toi ei varmaan paikka mihin me päästään. Niin, mennään keskemmälle. Hidden way. Piilotettu reitti. Eli tässä voi, jos kattelee tuota karttaa, niin siellä mistä me tultiin, niin ne olisi päässyt eteenpäin. Ota aina jäätä, jos tota tulee extremely hot. Joo, siis mä teen aina niin, että mä katon kaikki sivupaikat eka ja sitten mä menen vasta sinne itse main. Hyvä, hyvä taktiikka. Joo. Tuolta hidden waysta me viimeksi tänne tultiin. Okei. Okay. Niin muuten tultiin. Kiivetäänkö me tästä nyppylästä ylös? Ei perkele näitä kiipeämisiä. No siis vasemmalta pystyisikin kyllä myöskin niinku kiertämään, mistä me tultiin. Että. Ja mä menen tästä itse asiassa täältä alta. Joo. Katos toi. Toi heittää pommia. Pommipete. No anna tulla sit. Ei se vaan katso mun eikälästä. Vado toinen. Mä en pysty lyömään. Mäkään. Kaikki kunnossa edelleen. Enemmän tai vähemmän. Ihan jees. Mihin tästä? Sain paljon. Mä luulen, että tää tie jatkuu, mutta se ei jatku. Tänne vasemmalle pääsee ainakin. Tästä pääsee. Okay, vasemmalle. Joo, eikä tarvitse kiivetä. Joo, se on nyt tie. Tästä lautaa ja juokset. Mitä tää on? Punaista ja kivan näköistä. Vielä kuumempi. Oi satana. Tätä lähteitä täällä. Kuumia lähteitä. Joku heitti. Vasemmalta tulee alkemisti. Kaasua. Kaasua, joo. Tätä jossain notruudessa. Vähän potkasi. Joku sylkee mun päälle gas. Se on. Se on varmaan noin kasvit. Joo. Tai sit noin joku niinku. No tommoset höyrysuikkuvat. Tästä myöskin pääsee ohi juoksemalla. Todennäköisesti. Täällä on lisää porukkaa. Tää on maskit kanssa. Maskit ois jees. Niin. Täällä on lisää porukkaa sitten. Mulla on yksi maski. Sinihin ohtaa ne. Mä vaan haluun pois täältä. Depends. Täällä on paljon nimettyjä tyyppejä. Sun tyyppis kuoli, hei. Mä otin sit tota vaan. Joo, mä yritin pelastaa sitä. Mä taisin kolottaa sitten. Joo. Ai. Sulla ei ole panssareita päällä. Kyllä mulla on. Ai niin. Joo, noihin joskus jumittuu, niin. Mä otin siltä kaikki tavarat. Mut näitä redzonia ja näitä ei tarvitse varmaan. Ei niitä tarvi. Mä tiputan ne hetki pois. Joo, tuolla mä oon käynyt. Joo, älä tipahda. Mä katon, jos tulla lähteellä mitään muuta. Joo, ihan rauhassa. Siellä on niinku porukkaa vaan chillailemassa, niin. Extremely hot. Joo, ime jäätä taas. Ja juo. Juu, mulla on 42. Mä säästän, kun mulla on kohta vesileili kuolilla. Ei oo vielä itse kuolillakaan, hei hätä. Mulla on näitä 4 vesileiliä. Tässä on lisää tätä myrkypaskaa sitten. Hei, joo. Herrat ja rouvat. Mä yritän mennä täältä sivustani. Joo, täällä on näitä kartteja. Joo. Näkyykö sitä obeliskia? Ei. Joo, tuossa vasemmalla. Nyt näkyy purppuraa. Tuossa isossa rakennuksessa vasemmalla. Okei. Okay. Jos mennään eka sinne ja sitten niinku kaikkialle muualle. Joo. Alright. Niin sit me ainakin saadaan niinku kaikille se opelliski. Mitä sä? That's true. Sillä on kiva tavaraa, ottakaa sitä alteen vaan. Mulla on sen verran tavaraa, totta kai niin joku. Mitä noin, eikö noin hanskat oo mitään?
Letterburgers-hanskat. Joo, ne on, niitä löytyy. Okei, lisää tulee. Joo, täällä on kolmosta ja nelosta. Varokaa kaasua. Okei. Okay. Herran jumala, se kuuluu hyvin. Joo. Elikkä jyrkkä vasen tässä näin, niin löytyy toi baasi sitten. Ja lisää tyyppejä. Siinähän on se low nyt tietenkin. Kuka kuoli? Minä. No onneksi oli toi noin toi. Oho, kato! Se ampuu sarjatulta. Erikoinen hyökkäys. Joo, Rock Nose vaan heittelee noita sen pikkejä ympärinsä. Joo, mä taisin kuolla siihen. Mä tuun sinne, hei, ottakaa sun. Kyöks noit zombit ihmislihaa? Palan Dragon Bone pois. Mä voisin ottaa, kunhan mä pääsen sinne. Mä otan sen vaikka sulle talteen. Ei se mikään ihmeellinen oo, niitä on parempiakin. Jees, jyrkkä vasen tossa noin tonne. Onneks vaan 40 jäätä opileskille. Mulla on lisää. Halaillaan sopeliskiä vähän täällä. Pääsiks ihan hyvin käppäileen? Joo joo. Me vaan ollaan raivattu tästä niinku tietä. Tää on kiva kun välillä noi ruumiit herää sekunniks eloa ja sitten... Joo. Irmeli, Keijo ja Mim. Mä en tiedä ketä ne on. Onks ne... Vääkä. Flip... okei. Okay. Mä kuvittelen et Flippenin lastentarhaopettajia. Okei, mä annan sulle tää... Ootakaa hetki, älkää lähtekö pitkälle, mä käyn sitten. Mä annan tän, Jouse. Mitä muuten kanssa... sille opeliskille tehäkään? Käyt halailemassa sitä. Paina vaan E-tä sen kohdalla. Joo. Tossa on muuten edessä, tota noin, niin sitten kauppias. Ja tota... Mä en muista, mitä se pystyy ostamaan, mut jotain, ja... Sit siinä on sen, se takana on niinku uloskäynti myös. No, käydään kattoo, mitä sieltä voi ostaa. Käynyt sitä koskettamassa, niin tuu tänne. Tää on tulos. Jees. Tossa on toi Jousi. Niin tätä vois ottaa 50 jäätä. Jos on silveri. Aa, hopeaa, jäätä hopeaksi. Tää siis tyyppi siis niin kuin myy jäätelöä helvetissä. Voisi sanoa näin. Vähän. Ilmeisesti täällä käy sen verran väkeä, että toi kauppa kannattaa. Pitäskö tähän pistää petrolli? Mulla ei ole, hitto, mulla ei ole 50 silveriä. Aika hyvä paikka itse asiassa, totta. Matkaa okay. Vaan tohtori, mä juoksen tässä jo. Mä laitan tota... Joo, hei. Eikö teillä ollut petrolit aika lähellä kumminkin? Joo. Oo, suhteellisen lähellä. Ei, mitä mä tein? Kun... Ei, kun... Okei, toi on varmaan se kauppias, kun se ei kuole nuolista. Aha, mitäs tässä on vieressä tämmönen? Tääkin merkat, okei. What is the hierophant? Täältä voi jostain jääteet. Täällä on tyyppi, jolla ei voi jutella. I was a scholar, vizier to the king of Ophir. A royal commission and a round bed. Elikkä me ei tarvita letterer chatchelia. Calamity put me on the road that takes all lost things. Mikä se on? Täällä on yhdellä ruumilla sellainen. Otaks mä? I wandered north. Past. Mä syön sen tyypin kalat samalla. Past frozen slopes, all the way to the caldera of the volcano. The time gnawed ruins,
piqued my curiosity. Totta siellä nähtävästi. Kaivo. I founded my cult and here I remain until I puzzle out. Ja zombi tuli lattian läpi selvä. Ja vaan puhuu. When I realized that the voices in the well were the key to salvation. Ääniä kaivossa. Heliaksen tulevaisuuden. The devout became the votaries of Skellos amid cyclopean ruins. Ja oliks täällä vai joku teksti? Every night we march in a line. Tää tyyppi juttele. Every night we cast our offerings into the well. We listen. Only I have glimpsed the book of Skellos. Aha! Puhelin soi, mut mä ehtinyt vastata tosiaan joku salainen numero, et soittakoon sitten uudestaan. Only I can translate the hissing whispers in the dark. Skellos mainittu. Melsin kanssa sanoi, että nyt on Book of Skellos mainittu. Joo, mä kelailen vähän, mitä tää puhuu. I will puzzle out their riddles and escape these exile lands. At the volcano's heart, I found a well. Se kaivo on tuolla keskellä. It extended down into the darkness infinite. Täytyy mennä tsekkaan kaivo. All through the night, I sat by the well. I heard sibilant voices from below. Such voices. They crooned in the dim in tongues I have remembered from my glimpse into the book of Skellos. Tää on kyllä menettänyt salityö tää tyyppi. Opas käy tässä vaiheessa vessassa. Never approached the well. Its nighted cadence would flay your soul. A pilgrim understands, yes. Only the worthy of Skellos may approach the well. But for a courteous pilgrim, juu, hän on vähän se on. This is acceptable, yes. In my youth, I kertoisipa sen nyt, että miten pitää olla worthy. The tome sought after by. Jos se tykkää kertoa koko elämän tarinansa. In its pages, I glimpsed the nameless sarcus. I sounded the grim growl. Voispa sille nyt sanoa, että voitko mennä asiaan? Like, get to the fucking point! Through the gulfs of space and wells of night. But I flipped penis on pitkältä, kun sun zombitkin olisi jo kyllästynyt tämän tyypin selityksiin sillä like, chaos that crawls. Chaos that crawls. Ah, nice. Chat hokkua mainittu. Hetkä, mikä se oli? Chat. I was a chat hokkua. Calamity put me on the road that takes. En mä kyllä huomannut, että ei se niinku sit loppujen lopuksi kertonut, että miten pitää valmistautua. No, me vaan varmasti sovelletaan niinku. Tai sitten siellä on joku monsu, minkä mielestä me ei olla tarpeeksi arvokkaita, ja sitten me vetetään sitä lättyä. No. Mielenkiintoista. Pullasin yhden vihollisen tähän. Toi varmaan Heliaksen tulevaisuus. Ai toi, tää hierofantti. Niin. Joo. Ah, thanks. Kuka ottaa kuva? En mä tiedä. Okei. Okay. Ei hypätä laavaan kuitenkaan. Kuvaaja tipahti laavaan. Oh no!
Cameraman never okay, dies. Okei, Antsu takaisin paikalle, mulla oli just hyvä kuva. Mikäs poseeraus tähän laittaa sitten? Joo, mä katon. Tällä kertaa hääkuvaaja ei saatti. Joo, se on ihan hyvä. Tehän se meni. Tai no, hitto, jos mä alan hyräilee, niin Ramille voi käydä YouTubessa huonosti. No ei oikeastaan, mutta sulla on ihan hyvä ääni. Tuo oli yhdessä tää japanilainen kappu. Tai siis oli japanilainen sotalaulu, missä tyyliin ne laulaa kyllä vasemmalle. Lumessa menemisestä, mut ne on kuolee varmaan tännekö. Okei, elikkä joo, tossa on noita, tossa ajelehtii näitä laavassa näitä tämmösiä laattoja, jonka yli. Aivan. Vähän palo, mut ei hätää. Berserkeri voi. Sulla on hela aikaa lahalla, Antsu. Juu. Minä patchaan tässä juuri. No niin, ja Flippen menee Finnarin. Okei, se lentää juu suoraan tonne tornille. Ei. Jee. Kai. Mä teen tämmöstä niinku scouttilentoa tässä. Joo joo. Kaikkee sitä on. Viimes kun mä kävin täällä, niin mä en päässy näin lähellä. Aa. Tuli liian kuuma. Tää on kyllä aikamoinen paikka. Tää on. Ei tiedä aavistustakaan millainen paikka tää on. Onks se voi käynyt täällä? Ei. Mä vaan halus vähän. Itse asiassa tää näkyy jokaisessa latausruudussa. Täällä on muuten lisää porukkaa. Oi vittu! Kaikkia mun pitää juoda syödä. Ei kuoli. Pommi pete. Bell of Skellos. Ylös vai alas? Pommi pete ja paskiaine. Oikeeta tulee. Ampuu. I aren't so dead dead. Me dead dead. Mä pistän muuten tänne on ehkä sen ton. Vähän lähemmäs vielä ton. Onks muuten kun näillä on näitä aseita ja näitä, niin nää jotain Serpentman juttuja, niin jos noi hajottaa, niin oisko noi niinku Obsidian juttuja? Mietin vaan kattaa sit raahata mukaan. Mä en itseasiassa muista. Täällähän on myös niitä ihan Obsidian aseita. Niin on. Ja siis niitä, sitä orea, tai siis sitä voi mainita. Täällä on vielä joku! Täällä on porukkaa kyllä. Niin täällä saa Obsidian aseitakin kyllä. Mitähän noin Serpentman? Kato, täällä on joku. Hei, mä koen yhtä juttua. Testaan tätä. Ootas. Mä kävin menkö sinne. No, sakkaan. Missä te ootte? Ylhäällä vai alhaalla? Mä oon alhaalla. Mä oon alhaalla. Täällä samassa kerroksessa, joo. Mä katson tonne kaivoon. Joo. Miten sinne pääsee, missä te pitää kiertää? Kiertää. Ja mä luulen, että tonne alas ei pidä mennä. Oh, no, pitää sinne tietysti kokeilla anon mukaan. Ja mitä? Mikä tää on tää toinen täällä? Iridescent Scale. Joo, tää lähtee mukaan. Joo. Toi on oikeesti aarre. Joo, toi on oikeesti aarre. Katsotaas, Demon Fire Orbi. Minä kuolen. Täällä on kans sitten yks polku, mut se johtaa poispäin. Tänne vois mennä sit, kun lähdetään pois. Ehkä. Joo. Pitäskö mennä tuota portaita ylös vai pitäskö mennä alas kaivoon?
No siis mä sanoisin ylös. Niin, että kun mennään portata ylös, sit hypätään sieltä tonne alas. Kuulostaa ihan siistiltä. Joo, toi on ihan hyvä. Mä menisin just, että mä jätän petrolia hyppään tonne, mutta toi oli parempi idea. Hypätään ylhäältä. Ellei siellä joku ovi sit siellä ylhäällä. Eli niin. Ottaa jo toiseen tilaan. Kiipeen portata. Sitten idea on vetää kamikaset. Joo, totta kai. Ottakas mutta mä käyn vielä vaata. Hei, tarkoittaako se prepared juttu, että meidän on pitänyt tehdä se mind quest ensin? Meillä on joku... vähän kesken. Siinä on varmaan... tai no, jos se tekee. Mitä? Hei, auttakaa mua! Joo, tulee... Mitä just tapahtuu? Oli varmaan yhdestä. Sä, ne työnsi sut tonne liekkeihin tai jotain. Eiku joku äijä riehu siinä. Joo. Mä en miettinyt mut zombia. Tässä on kaksi zombia ainakin. Irmeli ja... Keijo ja Irmeli. Keijo. Oh fuck. Missä te ootte? Kaivolla. Tässä niin, samassa kerroksessa. Tule. Eiku se onkin... Miks mä oon petrollin luona? Kuoliks mä? Joo. Mä ainakin kuolin. Siis se veti joku semmosen ihme pyörivän hyökkäyksen tappuun. Okei, mä en edes nähny, mä olin sekunnin. Joo, nää aina välillä lyö aika kovaa. Mitäis? Mä kokeilin kiivetä. Mäkin kiipeen. Täällä keskiosassa. Tätä koristetta pitkin nyt ylös. Okei, no mä menen sitten vaikka... ...kalottaa Petrollen kanssa. Joo, mä teen samaa ja mä menen tuolla... ...liskolla sitten ylös. Toivottavasti tässä on terävä toi reuna. No no. Kyllä mä... Täällä ei näe yhtään mitään. Oh. Jep. Joo, nyt tuli yö. Nyt tuli yö. Mä pistän... Mä laitan yö tällä lyhytaikaiseksi. Onneks mulla on yönäkö? On. Okei, siis mä pääsin tänne ylös kiipeämällä. Kiipesin aika korkeasta kohdasta. Mutta siis... Näettekö mut täällä kolmosessa? Voiko sä laittaa valo? Mulla on soittu kädessä. Oot sä niinku miten korkeaa? Mä olen sininen sitten. Mä kiipesin seuraavaan kerrokseen. Okei. Okay. Täällä on serpentmänejä, voi ei. Oh shit. Mä oon tässä portaiden alapuolella. Ja täällä on iso bossi. Mä tuun. Heti kun mä... Hei! Vittu! Älä päästä! Saatanan idiotti irti! Täällä on hirveä määrä porukka. Ei, mulla ei oo... Mitä? Mä en pysty summonoimaan tota. Voi vittu. Okei, okay, kukaan! Täällä on... Pääkallon serpentti. Joo, täällä on bossi. Mikälaista koristetta pitkin sä kiipesit? Mä en päässy siitä kielekkeen yli, Rami. Joo, nyt mä oon vähän kiire. Joo. Ja Rami vähän. Noin. Nyt homma. Tota noin niin... Mä en kyllä tykkää, jos mua estetään tekemättä. Eli siinä on holvikaari. Kakkosen noitten tasanteiden päädyssä on holvikaari. Ja niitten vieressä on nää isot soidut. Minä ja kukas muu täällä? Onko se tohtori? Joo, tohtori. Joo, mä oon täällä kanssa. Mä oon tulossa, kunhan mä... Menkö mä tänne katolle vai tuunko mä sinne kolmanteen kerrokseen? Täällä on yllätys. Ei vittu, mä feilasin mun päälleen hypyn. Mun hahmo ainakin tuntuu menevän paskaks, mutta mä pääsin sen tän loading screeniin. Joo, tervetuloa. Olemme jossain.